No niin, viimeinen rupeama tätä seminaaripäivää olisi edessä. Ja nyt hieman hellittää tämä aikatauluhoputus siinä mielessä, että nyt meillä ei ole kuutta ryhmää, että on kolme ryhmää, mutta koitetaan silti olla niin kuin sillä tavalla napakoita, että ryhmien puheenjohtajat niin kertoo ne keskeisimmät pointit niistä omista työryhmistä. Ja tässä olisi nyt ensimmäisenä tämä mallinnuksiin keskittynyt työryhmä. Sen puheenjohtaja Olli. Meillä oli siitä jännät ryhmät, että kaikki puhuu pikkasen eri aiheesta, mutta tarkoitan sitä, että ensimmäinen ryhmä kiinnittyi tosi paljon tuohon systeemiseen lastensuojeluun. Toinen ryhmä puhui paljon siitä perhetyön porrasteisuudesta ja perhekuntoutuksesta. Ja kolmas ryhmä sitten oikeastaan niiden synteesistä. Se, mitä nousi tosi paljon esille, oli se, että siihen varsinkin systeemisen lastensuojelun implementointiin haluttaisiin edelleen tukea. Se, että mallinnukset on, siis kokemus on, että mallinnukset on hirvittävän hyviä ja tärkeitä ollut, mutta ne on aika korkealla tasolla olevaa keskustelua, jota toivotaan, että nyt kun lähdetään viemään asioita eteenpäin, niin niitä lähdetään tuomaan pikkuhiljaa kohti käytäntöä. Ja systeemisen mallinnukseen toivottiin myös sitä, että nyt se on painottunut tosi paljon sinne avohuoltoon, eli toiveena oli, että saataisiin semmoinen osa 2 ja 3, jossa olisi varhaisen tuen systeemisyys ja sitten sijaishuollon systeemisyys. Eli saataisiin sellainen jatkumo siitä. Perhesosiaalityön kehittämisestä puhuttiin siinä systeemisyyden osuudessa siinä mielessä, että jotta saadaan se systeeminen lastensuojelumalli oikeasti toimimaan Suomessa hyvin, niin se vaatii kaiken muunkin kehittämistä, sen perhekeskustoimintaan linkittämistä sekä perhesosiaalityön kehittämistä siinä mielessä, että nyt ollaan otettu niin kuin se NS-yläpää tosi napakasti haltuun, niin samanlaista napakkuutta toivottiin siihen, että myös sille niin kuin perhesosiaalityössä saataisiin aikaan. Siitä perhetyön mallinnukseen oltiin hirveän tyytyväisiä, mutta vielä toivottiin, että sen perhekuntoutuksen ja kotiin vietävän perhekuntoutuksen se avattaisi enemmän ja sille löydettäisiin vahvemmat perustelut, että miksi on olennaista, että se perhekuntoutus viedään tai niin kuin tehostettu kuntoutus viedään sinne kotiin. Sekä sitten viimeiseksi asiaksi sanon sen synteesin, eli edelleenkin ajatella keskustelussa pyöri se, että systeeminen lastensuojelu on aika pitkälti lastensuojelun sosiaalityön asia. Ja siitä koko lastensuojelu on valtakunnallisesti hyvin innostunut ja siitä on aikamoinen pöhinä päällä, mutta että se innostus pitäisi saada syttymään myös sinne terveydenhuoltoon sekä sivistyspuolelle. Eli se ei riitä, että lastensuojelu on siitä hirvittävän innoissaan, vaan se pitää saada niin kuin vahvemmin kautta linjan. Sekä sitten se, että perhetyö on jäänyt pikkasen ulos siitä systeemisen lastensuojelumallin kehittämisestä, jolloin nämä mallinnukset pitäisi saada liitettyä yhteen. Mikä on perhetyön osuus systeemisessä lastensuojelussa vahvemmin sisäänrakennettuna sinne? Kiitos joku Marjus. Kiitos Olli. Jotenkin tuli semmoinen olo, että vau, että tosi paljon asioita että olette saaneet niin kuin lyhyessä ajassa ja ne tuli tuossa tiivistetysti. Että sitten tulee tietysti sihteerin kirjaamana myöskin vielä käyttöön. Mutta hieno homma, kiitoksia oikein paljon. Sitten meillä on seuraava ryhmä. Mitä on tehty Lapessa lastensuojelun tiimoilta? Esko ja Riitta. No niin, me käytiin keskustelua, että mitä eri puolilla on saatu aikaa ja mikä jäi kesken ja mitä pitää jatkaa. Niin vähän tuohon Ollin puheenvuoron viitaten, niin joka meidän huoneessa vierailut ryhmä niin toi kyllä esille tämän yhteisen ymmärryksen suhdeperusteista systeemistä, niin tämä on syntynyt eri puolilla Suomeen. On vaatinut paljon työtä.
työstämistä ja toistoa, ja vähän niin kuin huolenaiheena on se, että miten sitten saadaan viedä se käytäntöön. On pitkä prosessi ja se vaatii niin kuin resurssien uudelleen kohdentamista tai lisäämistä ja se tiedon, sen työn vaikuttavuuden tiedon viemistä sitten ylemmälle taholle ja päättäjille ja johtajille, että se, ne rakenteet ja resurssit olisi sille työlle olemassa. Toinen, mikä nousi esille ihan selkeästi, niin oli tämä kokemusasiantuntijoiden ja kehittäjäasiakkaiden mukaan tuleminen työhön ihan oikeasti, että nyt se ei ole enää sellaista niin kuin kuulemista ja tietyllä tavalla mielipiteen huomioon ottamista jollakin tasolla, vaan ihan niin kuin tasavertaisena kehittäjänä, kumppanina on mukana ja sille on annettu sille kuuluva arvo ja sitä pitää niin kuin kehittää ja vähän tuohon seuraavaan meidän kysymykseen niin kuin viedä LAPE-hankkeen jälkeenkin niin kuin vielä koordinoidumpaan malliin sitä ja saada valtakunnallisesti levitettyä niitä käytäntöjä, että millä tavalla saadaan kokemusasiantuntijoita niin kuin innostettua sitten työhön mukaan. No, LAPE-hanke on tuonut sitten vuoropuhelua sitten niin kuin soten sisällä eri toimijoiden kanssa, psykiatrian kanssa on yhteistyö lisääntynyt ja sitten kuntien kanssa on yli kuntarajoja on lähdetty tekemään työtä ja tämä SISOTE-yhteistyö on kehittynyt monella puolella, niin se meiltä nostettiin esille. Nämä varmaan ne meidän ryhmän nostot sitten muutama niistä keskustelusta oli. Kiitos. Tosi tärkeitä asioita. Ja ennen kuin vielä on tämän viimeisen ryhmän nostojen vuoro, niin muistuttaisin, että nämä palautelomakkeet, onko kaikki saaneet ja täyttäneet tämmöisen. Mä laitan tästä nyt vielä kiertämään. Ja se palautelaatikko on tuolla takana, tuommoinen juuri joulupukin kuvalla varustettu laatikko, niin sinne voi näitä palautelomakkeita sitten laittaa, että ollaan kiinnostuneita siitä teidän kokemuksesta. Ja sitten Päivi, viimeisen työpajan nostot. Joo, kyllä tuossa tulevaisuusryhmässä kaikista eniten puhutti toi maakunnallinen koordinaatio, eli jotenkin ajatuksia tuli siitä, että kyllä tarvittaisiin nyt LAPEn jälkeen tämmöinen kokoava selkeä rakenne maakuntatasolla sinne lastensuojelun kehittämiselle ja siellä sovittuna se, että miten näitä LAPEssa käynnistyneitä teemoja sitten kannatellaan siellä maakuntatasolla eteenpäin ja tämän kansallisen kehittämisen näkökulmasta myös tämmöinen maakunnallinen koordinaatio on tosi tärkeää, koska sitten pitäisi olla jotenkin siellä maakunnassa sovittuna se, että tämmöisellä koordinoivalla henkilöllä olisi myös mandaatti toimia tämmöisenä linkkinä tänne kansalliselle tasolle ja toimia tiedonvälittäjänä sitten molempiin suuntiin. Ja sitten jotenkin tuotiin esille se, että tämmöistä niin kuin tutkimuksellista tukea näihin avohuollon teemoihin kaivataan edelleen pala kerralla, että voitaisiin jotenkin tutkimusperustaisesti niin kuin jatkaa tätä lastensuojelun kehittämistä. Ja sitten myös tuo viestintä nousi ihan tärkeänä asiana, että meillä näissä päivissä käytetään monenlaisia puheenvuoroja ja ehkä semmoista uutta tietoa tuodaan, mutta jotenkin se, että miten sen tiedon äärelle sitten löydetään sieltä niin kuin paikallisista yksiköistä ja siellä ideoitiin tai puhuttiin sellaista, että pitäisi jotenkin olla semmoiset suorat reitit sitten, kun meillä esimerkiksi näistä päivistä jäänyt näitä videotallenteita ja esityksiä, että sitten jotenkin tieto siitä, että mistä se tieto löytyy, että voidaan sitten vaikka jossain kehittämispäivässä niin kuin palata niihin ajatuksiin. Ja sitten todella sitten semmoista ehkä tuli myös, että jotta tämmöisillä niin kuin tämän tyyppisillä foorumeilla tieto jotenkin, tai keskusteltu tieto hyödyttää sitten siellä paikallisella tasolla, niin jonkun sieltä pitää olla mukana täällä ihan livenäkin, että jotenkin pääsee vähän sisään siihen, että mistä nämä keskustelut on alkanut ja kehkeytynyt ja mihin on päädytty ja näin poispäin. Mutta
tämmöisiä asioita. Eli se maakunnallinen koordinaatiorakenne kyllä nyt oli ihan semmoinen ehkä ykkösteema tuossa. Kiitos Päivi ja tulevaisuustyöpaja. Ehkä omasta maakunnasta voi sanoa, että meidän maakuntaan on nyt tällä viikolla syntynyt tämmöinen maakunnallinen LAPE-yhteistyöryhmä. Siitä on päätetty ja siihen on jäsenet kutsuttu, joten mä ajattelen, että tuossa suhteessa niin voin olla ylpeä omasta maakunnastamme, että tässä asiassa ollaan edetty.